Moro ja oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon pariin. Tällä kertaa olisi vähän erilainen video kyseessä, sillä tänään tehdään ensimmäinen Club Toll koko FIFA 17 historiassa mun kanavalle. Mutta vielä sitä ennen mä vasin vähän jouluaikana paketteja, käydään vähän katsoa, että mitäs pelaaja sieltä oikein tuli. Okei, eli 15 tonnin pakas, niin kuin näette, tuli Mahrez, eli ihan nice, 85 rated, tää myy joku 25 tonnia ehkä vähän päälle. Ihan nice, mut ei mitään tajunnan räjäyttävää niinku vielä, mutta katsotaas vähän mitä muita sieltä tuli. Sit mä osin yhden 100 tonnin pakan. Vähän isompi flare niinku näette, mutta ei kuitenkaan walkoutia. Se on Interin toppari Miranda, 86 rated, ihan nice. Mirandan lisäksi tässä pakas oli myös Otamendi, eli ihan ok 100 tonnin pakka. Eli no joo, ei mitään kauhean erikoista, mutta ihan nice. Sit mä osin 355 tonnin pakkaa. Nämä mun mielestä kaikki oli aika hyviä, eli tästä näette mitä ekasta pakasta tuli. Eli niinku näette, Inform sieltä tuli, se on belgialainen CM. Den Donker, ei mikään hyvä, tää ei myynyt paljon, mutta toki Inform on aina Inform, joten ihan ok. Sitten toisesta 55 tonnin pakasta, katsotaas mitä sieltä tuli. Jälleen Inform, ketä sieltä nyt tulee, se on Nikolic, eli niinku Inform tulee, mutta se saisi olla joku vielä parempi Inform. Mutta toki, kaksi Informia kahdesta pakasta, eli tähän mennessä on ollut tosi hyviä nämä 55 tonnin pakat. Ja sitten tästä vielä viimeinen 55 tonnin pakka. Tääkin oli kieltämättä aika hyvä, eli niin kuin näette, se lakaa tuolla, eli se on walkout. Mutta kuka, ei mikään isot flareit, mutta mikä lippu, niin kuin näette, Brasilia sieltä tulee, ja se onkin sitten Dani Alves. Totta kai hyvä, mutta jos niinku odottaa walkouttia, niin se voisi olla totta kai joku paljon parempikin. Mä en todellakaan uskonut, että se olisi ollut Neymar, koska siellä olisi tullut vielä isompi se flare. Joten mä tiesin, että se on joko Dani Alves tai Marcelo. Mutta ihan nice 55 tonin pakat. Mun mielestä todella hyviä. 3 avattiin ja kaikista tuli aika hyviä. Mutta ei kai siinä. Nyt mennään sen Club Tourin pariin. Ja hei muuten, by the way. Mä tiedän, että Snipuksiltkin on tullut tai tulee tässä lähiaikoina Club Tour. Mä en oo ihan varma, onko se jo tullut, mutta kuitenkin, nyt kun mä kuvaan tätä, niin se ei oo vielä tullut. Mut toki, mä en haluu matkia Snipuksia, vaikka me tehdään nyt aika samaan aikaan Club Tourit, mutta mä näin, että nyt olisi se oikea aika tehdä se, joten mä sanon nyt jo, että mä en halua matkia. Mutta tosiaan tässä on mun klubini, eli tervetuloa katsomaan, että mitäs täältä oikein löytyy. Eli katsotaan nyt vaikka eka tää seasoni, eli ykköstivaria pelaan. Ja katsotaan se, että miten siellä on mennyt. Elikkä tosiaan 3 peliä pelattuna, 2 voitettu ja 1 hävitty. Ihan decent. 3. pelinkin oltais ehkä voitu voittaa, mutta ei kuitenkaan voitettu. Season history on mun mielestä aika huono. Toi rekordi 8-7, 18 ja 6-9. Mä en oo todellakaan tyytyväinen. Tosi pettynyt siihen. Ja tosiaan 19 seasonia on pelannut. Ja 7 tittelivoittoa, ei mitenkään erikoisesti sekään. Tosiaan tärkeintä on kuitenkin se, että ykköstivarissa pelaan, koska no se nyt on vaan paras divari mitä tässä on, joten se on tärkein juttu. Mut vähän tästä rekordista, season rekordista, että mä niinku uskon, että mä pelasin FIFA alussa todella karseesti. Mä niinku ei vaan sujunut ollenkaan ja mä otin ihan turhia häviöitä, että se olisi paljon parempi, jos mä niinku nyt vaan pelaisin seasonsia. Mutta tosiaan, no joo. Mutta joka tapauksessa ykköstivaria pelaan. Mut toki en mä tiedä, onko se edes mikä ihme, koska FUT Championsiakin kuitenkin aika monena viikkoina vähän pelannut. Että ehkä pitäisikin olla jo ykköstivarissa. Mutta tosiaan koko rekordi, niin kuin tuolta ylhäältä näette, on 440 voittoa, 18 tasapeliä ja 182 häviöä. Mä oon ihan tyytyväinen siihen, mutta en mitenkään erikoisen. Niin kuin mä tosiaan sanoin, että mä pelasin todella huonosti FIFAn alkuaikoina, että nyt se vaan paranee se rekordi. Ei kai siinä mitään, paitsi kun pelaa Divari 1, niin siellä on totta kai kovia vastustajia. Että en mä tiedä paraneeko se niin hirveesti, mutta joka tapauksessa mennään katsoa vähän muita juttuja. Ja muuten vielä toi koko rekordi koostuu käytännössä pelkästään Seasons-peleistä, Draft-peleistä ja FUT Champions-peleistä. Joitain muuta random-pelejä siellä voi olla mukana, mutta pääasiassa näistä 3. Tässä on vähän draft-historiaa, eli tosiaan 108 draftia pelattu ja 48 voitettu. Ihan ok, mutta mä sanon tässäkin, taas vähän niinku samaan selityksen kuin mä jo ennen sanoin, että mä pelasin FIFAn alkuaikoina draftiakin todella huonosti. Mä en vaan voittanut sitä,
mutta tosiaan sit se lähti sujumaan vähän paremmin. Ja mun mielestä mä oon tosiaan 7 draft-voittoa voittanut putkeen, se on mun paras. Ja mä en tarkoita yksittäistä peliä, vaan kaikki 4 peliä putkeen, ja niitä siis 7. Eli tosiaan draft-rekordi on 271 voittoa ja 60 tappioa, ihan ok. Best team score on 186, ihan decent, ja 807 maalia tehty, ja päästön sitten 358. Goal difference on plus 449, ihan decent sekin. Ja tosiaan keskimäärin teen 2,44 maalia per matsi, ja päästen keskimäärin 1,08 maalia per matsi. Ja vielä haluan sanoa siitä, että tosiaan mä en todellakaan käyttänyt mitään draft glitchiä, koska mun mielestä ei siinä ole niinku mitään hauskaa tai mitään järkeä, koska ei mun muistaakseni, mä en edes tiedä, onko näitä glitchejä enää olemassa, mutta silloin kun niitä ainakin tehtiin todella paljon, tai niinku käytettiin, niin silloin ainakin EA mun mielestä bänni niitä, jotka käytti sitä. Mä en oo ihan varma, koska mä en oo itse käyttänyt, eikä mua bännitty. Mutta no joo, mut sit voi tulla jotain seuraamusta. Ei välttämättä kaikille, mutta sitä ei koskaan tiedä. Mut tosiaan halusin tässä selventää, että en oo siis mitään draft glitchiä käyttänyt. Mennään katsoa sit vähän skuoria, eli 19 skuoria. Ja täällä ei oikeastaan oo kuin pelkästään 3 skuoria, mitä mä käytän. Ja niinku näette, nää on vaan jäänyt tänne jotain vanhoja skuodeja. Mutta tässä on tosiaan ensimmäinen, katsotaan mitä sieltä löytyy. Elikkä tosiaan tämmönen skuori, missä on Valioliigaa ja Ranskan liigaa. Ja sit on tätä, onks tää nyt sit Meksikon liiga vai? Joo, elikkä tosiaan yksi Meksikon liigapelaaja, Jignac, myös mukana. Erittäin hyvä skuori, ei mitään valittamista oikeastaan. Lakasit on ollut todella hyvä. Ja täällä on vaihtopenkki, aika naispelaaja täälläkin, ja täällä sitten reservi, eli kaikki erikoiskortteja. Ja ei kai siinä, ihan naiskuori, todella hyvin on sujunut täällä. Mennään kattoon meidän toinen skuori. Elikkä tässä on meidän toinen skuori, aika samankaltainen kuin eka, mutta vähän eri pelaaja. Eli nyt siellä Lukasin tilalla Fekir, ja sitten Kamina on Müller, ja sitten Renato Sanchez tässä. Ja Emre Can tässä ja Smalling topparina. Ja myös Toprak pääsi topparin paikalle. Piszczek ei saa full chemistryä, mutta ei se nyt ole niin paha juttu. Totta kai mä voisin nostaa vaikka Lahmin siihen, mutta en mä oo nähnyt kauhean tarpeelliseksi. Ja täällä on sitten vaihtopenkki. Aika samoja pelaajia kuin tossa äskeisen skuodin vaihtopenkissä. Ja täällä vielä reservipelaajat. Oikein hyvä skuodi tääkin, todella hyvin toiminut. Mutta ei kai siinä. Ei tästä oikein voi mitään erikoista näistä skuodeista sanoa, muuta kuin tämmöistä peruslässytystä oikeastaan, että hyvin on sujunut, koska on. Jos täällä ei olisi sujunut, niin tää ei varmastikaan olisi edes enää koossa, mutta joka tapauksessa täällä on hyvin sujunut, joten mennään katsoa meidän kolmas skuodi. Elikkä tässä on meidän kolmas skuodi. Tää on aika erilainen kuin noin muut, paitsi että siellä on taas Fekir ja Lacazette, mutta sit on Insigne päässyt kehiin tänne, ja sitten Parolo, sit on Giovinco, Pirlokin. Pirlo on aika hidas, ja se ei ole mun mielestä kauhean hyvä pelaaja. Se oli vähän niinku linkkien kannalta pakko ottaa tuohon. Sitten täällä on Abate, Bonucci, Manolas, sitten on Vancioni, ja älkää ihmetelkö, joo, sillä on punainen kortti. Mä otin tosiaan viime pelissä punaisen kortin, ja mä hävisin viime pelin Division 1:ssä. Mutta ei kai se nyt niin, mä otan vaan jonkun toisen pelaajan sen tilalle. Ja annan sen olla vaihtopenkillä. Ja tosiaan maalissa Buffon ollut aika hyvä maalissa. Ei mitään valittamista. Täällä on vaihtopenki. Pääosin samoja pelaajia kuin tuossa meidän kaikissa muissa vaihtopenkipelaajissa. Ja täällä on vielä reservipelaajat. Ja oikein hyvin tääkin skuori toiminut. Giovinco on aivan, siis tää Giovinco Camin paikalla. Aivan hullu. Mä oon myös kärjestestannut. Ei läheskään niin hyvä kuin Camin paikalla. Se on niinku, sillä on aivan loistava viimeistely ja se on niin nopea vikkelä. Toki se voi niinku tönästä aika helposti. Ja sit vielä yksi erikoismaininta. Raheem Sterling, mä otan aina sen vaihdosta kentälle. Se on aivan huikea vaihdosta, se on niin nopea. Se on niinku semmonen, siis se vaan niinku juoksee kaikkien ohi ja sillä on tosi hyvä finesse. Eli niinku kierreveto maailmasti ohi, se on aivan loistava sillä mun mielestä. Mutta ei kai siinä suosittelen ehdottomasti. Toki tätä ei voi ostaa, koska tää on PPL Player of the Month, joka piti silloin joskus aikoista tehdä, ja mä sen tein. Ja kannatti tehdä, koska se on todella hyvä pelaaja. Mutta ei kai siinä, mennään katsoa sitten vähän muita juttuja. Eli tosiaan tässä näette top scorer Sterling, 110 maalia, aika huikea määrä, varsinkin niinku yhdelle pelaajalle todella hyvin. Ja sitten
pelaajia 1235, aivan huikea määrä, mutta toki niitä kannattaa säästää sen takia, että tota, niinku, sit kun tulee aina scoring chanceja, niin sit ei tarvi ostaa mitään kallilla, vaan ottaa vaan klubista kaikki pelaajat ja sit ylimääräisiä pelaajia voi myydä. Silloin kun on joku scoring chance, ne myy todella paljon, että se on niinku todella monesti järkevää säästää noin kaikki, varsinkin tämmöiset niinku arvottomat pelaajat vielä, koska niistä voi tulla arvokkaita tämän SBC:n takia, mikä on mielestäni todella todella hyvä juttu. Muutenkin SBC on aivan loistava juttu, minkä EA on lisännyt. Se on niinku yksi mun lempparista tässä Fifassa, mutta katsotaan vähän näitä pelaajia. Elikkä tosiaan, no joo, tää on tää Dendoncker ja Nikolic, jotka mä sain tosiaan pakastaa, mutta mä en oo vielä jaksanut niitä myydä. Täällä on Bonucci, Leno, Smalling, Manolas, Patricio, Toprak, Begovic. Ja tota, ei mun varmaan kaikkia näitä tarvi käydä läpi. Täällä on tosiaan, mä näytän vähän näitä ja kohta voidaan vähän kelata, koska näitä pelaajia on aivan hullusti. Elikkä niinku näette, mä en muista kuinka monta sivua näitä on, mutta voin sanoa, että todella monta, se on ainakin varmaa. Okei, lähestytään 50, siinä 50. Eli meni sekin rikki. Katsotaan kuinka pitkälle vielä päästään. Okei, tässä on jotain 7-4 näitä tota HP-pelaajia. Ja tota, ei kai siinä. Mennään vaan vielä eteenpäin. 98, 99 nyt. Come on, siinä. Tässä on meidän 100 sivu näitä pelaajia. Heittäkää kommenttia tässä vaiheessa, että mitä te veikkaatte, että kuinka monen sivun päästään. Tai kuinka monen teen. Eli nyt on tosiaan page 100, niin kuin näette. Ja katsotaan, että kuinka pitkälle päästään. Ei nyt kommenttia sinne alas. Mutta tota, ei kai siinä, tästä vaan jatketaan. Okei, nyt sieltä tulee jo bronze-pelaaja. Ja 115 sivua nyt. Eli tota, aika paljon pelaajia kieltämättä. Nyt tulee vähän erikoiskortteja vihdoinkin. Katsotaan vielä, kuinka monen sivun täältä päästään. Ja sit katsotaan vielä noita erikoiskortteja vähän tarkemmin. Täälläkin on vielä aika paljon näitä pelaajia, mutta tästä vaan eteenpäin. Elikkä 124 on meidän viimeinen sivu. Täällä on näitä untradable bronssipelaajia. Ja tota, nyt mennään katsomaan vähän tarkemmin näitä Scorpion Challenge-kortteja, mitä meillä on. Elikkä tosiaan tässä on Buffon todella todella hyvä maalivahti. Ei käydä sen enempää näitä pelaajia läpi. Sit olisi Müller aika halpa mun mielestä oli hankkia tää. Tosiaan erittäin hyvä Sinkhamin paikalla. Sitten seuraava sivu. Jonas ei mikään halpa ollut, eikä mun mielestä mikään kauhean hyväkään. Lacazette ei todellakaan ollut halpa, mutta mun mielestä erittäin hyvä pelaaja. Giovinco ei ollut sekä mikään halpa, mutta todella hyvä varsinkin Camin paikalla. Eto en oo testannut ollenkaan. Ja tota, tää ei tää nyt mikään kauhean kalliskaan ollut. Sama Chignakia on testannut. Se on mun siinä yhdessä kuorissakin ja on kohtuu hyvä. Ei mikään kauhean erikoinen ja tosiaan ei mikään kauhean kallis loppujen lopuksi. Sit Rafier en kertaakaan testannut, mutta ei ollut todellakaan mikään kallis. Sama pätee Toprakin paitsi, että tämähän on mun siinä yhdessä kuorissa. Mutta mä en oo saanut tästä oikein mitään irti sillä vielä, että minkälainen pelaaja tää oikein on. Mutta ei mikään kallis ainakaan ollut. Sit on tää Costa. Ei ollut mikään halpa ja ihan ok. Ei mitään erikoista, mutta ihan ok. Aina välillä peluta jossain tiimissä. Sitten tota Juanfran en oo kertaakaan peluttanut. Ja tota erittäin halpa mun mielestä oli silloin hankkia. Sama pätee Gameroin halpa hankkia. Ja tosiaan suuri osa näistä pelaajista hankin tosiaan jouluna. Kun Fifassa oli vähän niinku se joulukalenteri. Kun tuli monena päivänä niitä Scorpion Challenge-pelaajia aina 3 yhtenä päivänä. Niin yleensä ainakin yhden hankin melkein joka päivältä, joskus hankin 2, jos oli oikein halpoja. Ja tosiaan Gamero ja Juanfran oli mun mielestä todella halpoja hankkia, joten hankin sitten molemmat. Sitten Lorenzo Insigne, mun mielestä todella hyvä pelaaja ja ei ollut mikään kallis hankkia. Sitten Sterling, ei todellakaan mikään halpa ollut, mutta todella hyvä pelaaja. Via ei ollut tota mikään kallis ja aika hyvä on ollut, mitä vähän sillä on testannut. Sama pätee, tai Parolo ei se nyt niin halpaka ollut, mutta aika hyvä ollut tähän mennessä. Sitten Kurtsevan poikaa, eli tota, aika hyvä ollut mulla, ja ei ollut mikään kallis. Sitten Son, todella halpa oli hankkia, mutta mun mielestä mulla vaan ei ole toiminut, ei ollut mikään hyvä mulla, mutta jollakin voi toimia. Sitten Defu, en ole kertaakaan testannut, mutta oli todella halpa hankkia, sen takia lähinnä hankin. Emre Can ei ollut mikään halpa hankkia ja on testannut ja on ollut aika hyväkin. Elikkä oli hyvä hankinta. Chadlia oli todella halpa, mutta en oo kertaakaan testannut. En oo vaan jotenkin nähnyt tarpeelliseksi.
ja sitten perpet ei ollut mikään kallis ja en oo testannut, enkä varmaan tuukka testaamaan, jos noita statseja vähän katsotte, niin varmaan ymmärrätte. Ja sit täällä on Mauricio Townsend, sitten on Alex Hunter, tosiaan West Hamin paidassa, älkää ihmetelkö sitä. Mä otin ehkä vähän huonon joukkueen, mutta no olisi voinut ottaa jonkun paremmankin, mutta ei West Ham nyt niin huono ollut. Siellä oli kuitenkin paijet, kun mä pelasin sitä Journeyta, mutta tosiaan Hunter kuitenkin on. Ja sitten on tämmönen Perez, Foot Champions pakasta saatu. Tosiaan mulla ei ole yhtään kulta Foot Champions pelaajaa, koska mä en vaan ole jaksanut pelata niin paljon joka kuukausi. Siis joulukuussa mä en ole jaksanut yhtään pelata Foot Championsia, koska se on jotenkin niin raskasta. Ei mulla niinku motia siihen, ja jotenkin mä en varsinkin niinku putkeen kahtena viikkona pysty pelaan sitä, joten mä en niinku kuukausittain varmaan pitäisi niinku kaikissa pelata. Kyllä mä uskon, että kyllä mä nyt kultaseen ainakin pääsisin, koska kuitenkin kohtuu hyvin aina mennyt Foot Champions, mutta kuitenkaan ei jotenkin vaan jaksanut. Ja sitten täällä on vielä tää pronssinen, kun mä pelasin yhden viikon Foot Championsia yhdeltä kuukaudelta, niin sai sitten tämmösen. Mutta ihan siistejä kortteja nämä Foot Champions-kortit, mutta ei niissä mitään sen erikoisempaa kuitenkaan oo. Täällä on näitä paikanmuokkauksia, niitä on aika paljon yhteensä. Meillä varmaan jokaista paikanmuutosta oikeastaan löytyy, joten se on ihan hyvä juttu. Sitten katsotaan vaikka chemistry stylet. Täällä on muuten täällä oli huntereitakin pari. Tässä on kaksi hunteria. Pitäis varmaan myydä, koska ne myy aika paljon, mutta ei oo vaan jotenkin jaksanut myydä. Ja sitten otetaan vähän sopimuksia. Täällä on aikamoisia kasoja näitäkin. Näitäkin voisi vähän myydä, sillä saisi niistä vähän coinseja, mutta ei vaan ole näitäkin jotenkin jaksanut myydä. En tiedä minkä takia, mutta ei kai siinä, ei kai näissä sitten sen enempää. Mä en oikein osaa arvioida klubin arvoa. Varmaan kohtuu arvokas veikkaisin. Todellankin veikkaisin tosiaan kohtuu arvokasta. Sillä tosiaan mulla on niinku ihan hirveesti noita Scorpion Giants-kortteja, jotka yhteensä on kyllä aika paljon maksanut kieltämättä. Mä jotenkin vaan tykkään hankkia niitä, se on vaan niin hauska jotenkin noi Scorpion Giantsit. Mutta mä en nyt tiedä jäikö tästä nyt jotain vielä näyttämättä. Toivottavasti ei ainakaan mitään kauhean kriittistä, mutta ei kai siinä. Toivottavasti piditte videossa, jättäkää ihmeessä like, jos tykkäsitte ja haluatte vielä joskus vähän enemmän Club Touria. Pistäkää kommentteihin, jos jotain unohtu multa, koska mä nyt vaan ehkä meni ehkä vähän kiireellä nää. Mutta ei kai siinä. Toivottavasti pidätte videosta. Se olisi mun puolestaan. Moi!